Valtiovarainministeri Petteri Orpo esittää, että Suomi antaa takuut Kreikan valtion luototukselle aina vuoteen 2082 saakka. Siis 2082. Olen silloin 127-vuotias. Lapsenikin ovat jo valmistelemassa 100-vuotisjuhlia. Miksei ympäristöasioissa meillä ole vastaavaa kaukokatseisuutta? Kreikan velkakriisi osoittaa, kuinka tärkeätä on, että jokainen maa vastaa itse omista veloistaan. Mihinkään yhteiskassaan ei nyt pidä siirtyä. Velka kun on veli otettaessa, mutta veljen poika maksettaessa. Ja viikon twiitti tulee Tuomo Lappalaiselta. Oma veikkaukseni, miksi Trump jätti Ranskassa hautausmaakäynnin väliin, on, että hän pelkäsi tuulen ja sateen sotkevan taas tukan niin, että kalju paljastuu. Vai onko syy se, että Trump loppujen lopuksi on tehty sokerista?